Moi vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me avataan yhteensä 16 megalipasta. Eli tosiaan täällä shopissa on nämä 4 megalipasta. Niin tänään me avataan mun jokaisella 4 käyttäjällä ne. Ja mä varmaan aloitan tuolla mun kakkoskäyttäjällä. No niin, otetaan eka. Mitä tulee? Okei, 7. Tää on aika hyvä. Okei. Hehkuva 3. Mitä tulee? Shellylle skini. Surf Shelly. Tää on ihan siisti. Sitten El Primo, tommonen player ikona. Ja sitten vielä Shellylle tommonen merkki. Joo. Otetaan heti toinen. Mitä täältä tulee? 5. Eli pitäisi tulla ainakin 1 hehkuva. Ei tullut. Okei. Ja sitten tulee 2 putkeen. No niin. Ekasta tulee 4, eli ei pitäisi tulla mitään. Kun tulee hehkuva 1, okei. Sam, okei. Video ensimmäinen tyyppi. Sitten toinen. Okei, 6. 5 geniä. 25 blingiä. Player-ikon, joo. Player-ikon, okei. Sitten mennään seuraavaksi tonne mun vaikka neloskäyttäjälle, joten nähdään siellä. No niin, nyt päästiin tänne mun neloskäyttäjälle. Täältä ihan ekana Penille. Ei tähtivoi, mikä tää oli? No, joku gadget, mutta nyt me saadaan valita, kumpi näistä me otetaan. Mä otan varmaan tän. Okei. Niin, ja nyt sitten luvataan nää megaboksit. Onhan täällä jo. Niin, eka. Mitä tulee? Okei, 5. Sieltä tuli tämmönen merkki. Sitten, nyt mä jotain ohingossa painan jotain ostoa. Tai itse. Niin, 4. Sieltä hehkuva 1. Mitä tulee? El Primolle skini. El Rudo Primo. Okei. Sitten tulee taas 2 putkea. Ekasta 4. Ja ei tullut oikein mitään ihmeellistä. Sitten tokasta 4 kanssa. No täältäkään ei tullut oikein mitään ihmeellistä. No sitten mennään varmaan mun kolmoskäyttäjälle. No niin. Ja shoppiin. Ja sieltä eka. Niin. 6, okei. Eli pitäisi tulla joku hehkuva. Joo, hehkuva 2. Rikolle skini. Okei. Reloadet ricochet. Okei. Ja sitten tämmönen merkki. Okei. Sitten toinen. Tuleeko mitään? No ei oikein. No player-ikoni ja tommonen merkki. Okei, sit tulee taas 2 putkea. Okei. 6. Hehkuva 3. Mitä tulee? Frankille skini.
tää joku uusi Skinny Frankille, tai en mä tiedä onko tää uusi, mutta no, eikö tää uusi Skinny Frankille? Okei, sit merkki ja merkki, okei. Sitten vielä toinen. Tämä viikko. Nyt tälle käyttäjälle tuleeko mitään? No 2 player-ikonia. Ja nyt mennään mun ykköskäyttäjälle. Ottakas ihan hetki. No niin, nyt mennään ykköskäyttäjälle. On pääkäyttäjä ja mulla on vasta, en mä tiedä vasta, mutta 53 tyyppiä. Niin täältä voi tulla jotain ihan hyvää. Okei. Ensimmäinen tällä käyttäjällä. No ei oikein mitään muuta kuin 2 player-ikonia. Sitten toinen. 3 vaan. Tää oli ehkä huono megalipassi ikinä. Nyt sitten 2 putkea. 2 vikaa, ekasta vaan 4. Okei, Dynamic, tommonen player-ikoni. Sit vika, vaan 4. Mulla ehkä maailman huonoin tuuri. Okei. No tää video oli tässä. Kiitos kun katsoit. Tilaa kanavaa, tykkää videosta. Me nähdään ensi videossa. Siihen asti se on moi.